Takuukortti soitin taas. Hyvin toimii radio. Kaikki on taas tyytyväisiä. No niin, johto irti. No joo. Lahjoituksia tulee tännekin saatana ihan väkisin. Langatonta kytkintä, vittu, en ole ennen tämmöstä nähnyt. Luulin olis tuota modemi, mutta ei tää vittu ollutkaan, kun langaton kytkin ilmeisesti, kun tuossa on toi uplinkki, sen mä otan kyllä käyttöön heti välittömästi. Tuollahan on yksi viritelmä jo syksyllä. Ja sitten on tämmösiä tullut. En oo tämmöstäkäs saatana nähnyt. Eiköhän se selviä. Onkohan tää vähän vanhan aikana, en tiedä. Onks se 0.5 amperia? Imasee. Mä pistän sen tohon. Kohtaa tänne rakennetaan vaikka mitä. Täälläkin on jotain. Tukka sekaisin miehellä, saatana. Ja tosta poveria, foforia. Täällä on nyt nää PA-vehkeet, nyt tuli tänne sitten Toijalan keikalta. Tulossa lisää. Tonne tulee kytki. Varmaan tohon seinäänkin hyllyyn. Joo, tosta lähti näppis perkele pelikoneeseen. Mut ei hätää, ei hätää. Täältähän me löydämme räppiksiä lisää. Koko laatikollinen. Koko laatikollinen. Jees. Tekstit jatkuu. Ja jatkaa tässä elokuvan katselemista. Joten päätämme tämän tähän. Näihin kuvien, näihin tunnelmiin.